No niin, aloitetaan. Jos me saattaa pyytää, että KFK-valmentaja Sami Okkonen käy perin läpi HIFKin näkökulmasta, kiitos. Ehkä verrattuna noihin aiempiin ace-peleihin, niin jotenkin tänään tuntui, että me oltiin jopa niin kuin silleen, että tämä oli tasaisin peli pelillisesti. Että meille, mun mielestä siinä niin kuin meillä ei oikeastaan ollut minkäännäköistä hätää puolustussuuntaan. Että oikeastaan molemmat maalit oli sellaisia tilanteita, missä me ihan kylmästi hävittiin 1-2 kamppailu. Sitten ne seurasi siitä, että et tietyllä tavalla kollektiivisesti mä en nähnyt puolustussuuntaa tänään mitään ongelmia, isoja ongelmia. Ei vastustaa hirveästi luonut uhkaa, 2 maalia sen verran. Sitten hyökkäyssuuntaa vähän leimas meidän niinku semmoinen koko kauden, että se, että ihan ok pelattiin siihen, niinku, kunnes päästiin syvälle leveille tai taskuun. Mutta sitten sen jälkeen ei ole niinku riittävästi laadukkaita toimintoja linjan taakse, ja sitten se vähän niin kuin, että vastustaja tiedetään, että ne pystyy puolustamaan tiiviisti, niin ei kyllä löydetty nytkään silleen lääkkeet, että oltaisiin riittävästi vaarallisia maalipaikkoja saatu, mutta hyvin tasainen peli, ei niin kuin pelillisesti oltu ainakaan mun mielestä isossa kuvassa. Eka jakso oli vielä meiltä ehkä jopa vähän sinänsä pelillisesti parempi, mutta niin kuin, että maalit ratkaisee ja vastustaja oli niissä maalipaikoissa tehokas tänään. Kiitos. Gabri, same question to you, towards the game as you saw it from AFC. I think it was a good performance of our team from the beginning. The players, they are very focused with the situation that we are, so I'm very proud of that. After these 2 goals, always you expect if you can finally close the game, we couldn't make this third, so after that it was some uyuyuy at some action that could change a little bit, but I think in all the aspects we were dominating the game, and just happy and focused with the next week. Thank you. Jarkko, yli 1300 katsomassa peliä, 200 hyvää kannatusryhmää. Mitä oli pelata Eiffiä vastaan? Oli hyvät fiilikset ennen peliä ja lämmittelyssä näki, että on paljon porukkaa paikalla. Niin, ja tietenkin meidänkin kannattajat niin kuin aina, niin oli hyvä fiilis. Ja pelin alusta lähti ihan hyvä fiilis mun mielestä. Vähän ehkä ekaat 50 minuuttia ehkä vähän väärin valintoa pallonkaan, mutta sitten se rupesi rauhoittumaan. Ja oli ihan hyvät fiilikset täällä. No niin, sama kysymys sulle, niin tosi paljon yleisöä ja hyviä kannattajia mukana kentällä, niin mitä oli pelata HIFKiin vastaan? Joo, oli hyvä fiilis kyllä pelata. Täällä kotona aina hyvä fiilis, kun omat fanit ja paljon yleisöä, niin täällä on erittäin hyvä pelata. Sitten Sami, seuraava peli Kristallin vastaan taas kova peli, niin miten te lähdette sitä peliä rakentamaan? No niin, eihän mä tästä niin kuin sinänsä nyt panostahan meidän omilla peleillä ei silleen ole, mutta kyllä meillä Kristallin vastaan on vähän kalavelkoja maksettava. Viime peli niitä vastaan oli kyllä, niin kuin, se oli varmaan niin kuin meiltä kauden heikoin, mutta muuten kaikki pelit, vaikka olisi saatu voittoja, niin on ollut hyvin, niin kuin, hyvin tasaisia. Ollaan itse asiassa tuntunut, niin kuin, että ollaan oltu pelin päällä paljon. Mutta kyllä meillä on sellainen tietty ylpeys, että ollaan nyt 2 kertaa otettu toiselta stadilaisen nekkuun, niin ei perkele voida 3. kertaa hävitä. Että kyllä teidän toiveessa varmaan myös onnistutaan. Oikein. Gabri, no easy games, next game MP away. How do you go to prepare team for next game? First to recover, now the game will change a lot. The natural grass yesterday I saw that is not as on the best shape, so the kind of game that we'll have to play will be a little bit different than here or in this kind of turf surfaces, so we'll have to adapt and find out the best way to compete with a very good team, in my opinion, that they are very young and
very shameless, so will be important that we find our best face to win that. Jatko, semmoinen kysymys, kun minkälainen fiilis tälle joukkueessa, kun välttämättä tavoitteet ei ole ihan saavutettu, mikä oli varmasti kauden alussa? No, mun mielestä ihan siihen nähden, että ettei, jäätiin vähän siitä kärkikahinoista nyt ehkä, niin mun mielestä on ollut ihan hyvä, että tää viikko reeneissä on mun mielestä oli hyvää meininkiä, laadukasta tekemistä ja iloisia naamoja, niin mun mielestä on ollut ihan hyvä. Että totta kai sillä on pieni vaikutus aina tietty, että ei nyt olla niinku taistelee noususta tai siitä liigakarsintapaikasta, niin on siinä tietenkin pieni merkitys, mutta mun mielestä on ollut niinku hyvä meininki. Roni, teillä on vähän vastainen, että olet puhunut varmasti joukkueessa, mutta näkyykö joukkueessa, että siellä on hermostuneita pelaajia vai onko kaikki tyyneitä ja homma hanskassa? En mä ainakaan huomannut, että olisi mitään hermostuneisuutta. Aika hyvin me ollaan kaikki pysytty aika rauhallisena koko kauden aikana. En mä huomannut mitään, vaikka nyt alkaa nämä viimeiset 5 peliä, niin mitään eroavaisuutta. Kiitos. Pressaamme sinua. Sorry, I don't speak any Spanish. I'm so sorry about that, but your English is excellent. 9 wins in a row for AF and 11 without a defeat. Can you explain to me what's the difference between AF now and the one who started the season with not closely as good results? Here, one of the keys or the secrets in AF is the relationships that we have around between the players, around the club. So I think it's one of the key points that we have, that at the end when the relationships they are getting stronger, you can see and you can feel the how the team can handle some tough moments, and this is one of the good points that AF has. And probably, of course, there is a trouble that you have to work together with a tactical way. The players know each other, but at the end, the difference from the beginning till now, I would say that is this one. And you got, from an outsider's perspective, two important players during the summer months, Lukas Kaufmann and Fofana. Tell me how much they mean to your team. A lot, and I think it's a step forward that players with this experience already and with that level, they arrive now to help the team to stay on the top. For everyone is more competence and as well as a mirror, because they are an example. So just is doing that, everyone have to make a step forward, players and coaches. Thank you so much. Thank you. Gabri, I mean, of course, every game is really important at the moment, but since this obviously was the first match now out of this last five, how important was it that you got that first goal so early, and how much did you feel that first goal affected the match? I think today was very important to start with the game favorable for us, because at the end for them, the price of the loss for them is not as big as could be for us, and the last minutes the nervous could be in our side, and from the last games that our beginnings weren't the best ones, what we did today, how we started the game, is very, very joyful from our side, from the players, that how they act from the beginning. Roni, vähän samanlainen kysymys sullekin, mutta ehkä enemmän se, kuinka niin kuin tärkeä se oli sun mielestä, että te saitte voitto tänään, ja minkälaisia odotuksia sulla on, kun nyt tulee MP vastaan seuraavaksi. Joo, kyllä tänään oli tärkeä saada toi voitto, niin nyt voi hyvillä mielin lähteä tästä eteenpäin jatkaa MP-peliä. Jos tänään olisi tullut vähän huonompi tulos, niin olisi ollut tietenkin vaikeampaa lähteä sitten vähän niin kuin
tuli perse alle siinä sitten, mutta nyt on hyvä jatkaa tässä. Okei, kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos.